palaa ihminen elävältä. Ja mä jatkan tämän videon katsomista, mulla on sormi pausnäppäimellä, koska mä en halua nähdä, miten joku ihminen kuolee. Mä en halua nähdä sitä. Ja mä toivon, että se ei ole niin. No sit tulee seuraava kuva. Tosi tiukka lähikuva nuoren miehen kasvoista. Sillä on mustat vaatteet ja mustat hiukset ja sillä on vaikeuksia hengittää. Ja mä tietenkin toivon, että voi ei, ole se poliisi, jonka moottoripyörä on tuolla liekeissä. No sit mä näen, kun se kuva vähän laajenee, että sitä taluttaa kaksi ihmistä. Ja ne kävelee kameran ohi ja kun kamera lähtee seuraamaan tätä kolmikkoa, mä näen, että sen keskimmäisen päältä roikkuu puoliksi revittynä sellainen mellakkapoliisin olkapanssari. No, sitten tämä kolmikko jatkaa matkaa katua alas, sitten kääntyy sisään semmoiseen porttikongiin. Ja viimeinen kuva on sellainen, että tämä nuori mies, joka äsken melkein kuoli, katsoo suoraan kameraan. Ja sen katseessa on... En mä oikein osaa selittää, mitä se on. Siinä on niinku... Se on uupunut. Mutta se on vielä jotain muuta. Siinä on niinku 1000 vuotta sotaa. Herrat ja rouvat presidentit. On olemassa yksi toinen video ja siinä on myös tämä katse. Ja mä en ehtinyt painaa pausnäppäintä, kun mä katsoin sen. Ja siinä on tämä katse, siinä on itse asiassa kuolevan ihmisen katse. Ja sitten kun sen on nähnyt, niin siitä ei niinku pääse eteenpäin. Tai siitä tulee sellainen olo, että mun pitää jotenkin tehdä tälle jotain. Mun pitäisi niinku sanoa tästä jotain. Mä oon miettinyt sitä tuolta